Morjesta, morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousiammuntakanavan pariin. Huhhuh, on kyllä ollut aika tajuton viime kuukausi tässä näin, että saatiin tehtyä vähän jaksoa tuolla Orimattilan puolella tuosta Juoksan seurasta ja sitten päästiin sitten hieman tekemään tämmöistä vähän niin kuin ainakin yritettiin tehdä hieman paremmalla laadulla niin tämmöistä pientä dokumentin poikasta. Ja tää oli kyllä erittäin mahtava reissu, tämä Markku Ahosen dokumentin tekeminen. Se on ehkäpä hienoimpia videoita, tai oikeastaan on hienoin video, mitä oon eläessään tehnyt. Ja mä arvostan tätä niin kuin kokemuksena niin erittäin suuresti. Kiitos tästä mahdollisuudesta ja toivottavasti päästään tekemään vielä sitten tulevaisuudessakin tämmöisiä videoita hieman lisää. Näissä toki menee aina jonkun aikaa juurikin sen takia, koska tämmöinen parempi tuotantolaatu vaatii aika paljon enemmän käsikirjoittamista, kuvakäsikirjoittamista ja sitten aikaa, koska ollaan tosi paljon sitten aina sään armoilla, kun aletaan esimerkiksi tätä B-rullaa kuvaamaan, mikä tämänkin dokumentin alussa näkyy. Ja semmoisen B-rullapätkän kuvaamiseen niin mulla meni 3 päivää. Eli se ei todellakaan ole nopeeta ja sitten siihen vielä viikkojen editoinnit ja kaikki kaupan päälle siihen. Mutta aivan mahtava reissu, mahtava video saatiin aikaiseksi ja tosiaan niin toivottavasti tulee vielä monia tämmöisiä vielä lisää. Tämän jakson aiheenahan on tosiaan niin tämä Truglow Versapeepin arpominen. Ja mennään siihen vähän myöhemmin tässä jaksossa. Pitää ensin hieman selvitellä tässä, että mitä sitä on oikein tulluna touhuiltua. Eli me on tässä nyt niin hieman suunnitelluna, että mihin suuntaan tätä kanavaa oikein veisi. Ja koska tämä dokumentti sai sen verran hyvän vastaanoton ainakin näin Google- ja YouTube-analytiksin mielestä, niin mie mietin, että josko sitten alkaisikin tekemään hieman tämmöisiä korkeammalla tuotantolaadulla valmistettuja metsästys- ja dokumenttivideoita ihan niin kuin enemmänkin. Tietenkin katsoo vähän, että kuinka tuo budjettitilanne sallii. Ne on aika kalliita rojekteja aina kaikki tämmöiset. Mutta laittakaa kommenttia tuohon alas sitten, että miltä se vaikuttaa, että olisiko tämmöisille lisää mielenkiintoa. Ja käykää katsomassa niin Jousimetsästysseura Juoksan Facebook- ja kotisivut, että sinnehän tosiaan on mahtavat huluppeat 3D-radat ja kaikki rakennettu, että pääsepi harrastamaan sitten, jos siinä lähialueella tai miksei vähän kauempanakin itse sitten on ja haluaa seuraa liittyä. Ja tosiaan, tässä on nyt tulluna vähän testailtua, sisään ammuttua noita custom-jänteitä Vertixistä, eli Soloflexeja ja sun muita, ja eilen piru vie meinasi päästä ensikosketukseen supin kanssa, mutta ei ihan kumminkaan päästy. Siihen tuli sitten pikkasen luontoäiteen vasta, että nyt ei lähetäkään saaliin kanssa kotiin. Ja, tai no sain mie yhden saaliin, nimittäin mie siinä 11-12 välillä sitten autolle kävellessään, niin niillä se vahingossa hirvi kärpäsee, että se on aika lailla ainut saalis, mikä tuli suotua siinä. Mutta tosiaan, on ampuna vähän näitä Soloflexeja nyt sisään, että näkeepi sitten pikkasen, että millä tavalla ne käyttäytyy. Ja niistä tulee sitten myöskin tässä lähitulevaisuudessa sitten videota, jossa on mukana myöskin sitten tuo AA-metsästys niin kuin liikkeenä ja sitten heidän tekniikkonsa tässä vähän yhdessä siinä videolla katsellaan sitten, että minkälaiset jänteet on kyseessä. Ja nyt kun on niitä jonkun verran ampuna, niin uskoltaa sitten siihen videoon antaa oman mielipitteensä. Eli pahoittelu niin kuin tässäkin on nyt kestänä, mutta kyllähän siihen pitää lähemmäs 1000 laukasta saada ennen kuin saa jotain hyvää mielipiettä sitten aikaa, että onko ne hyvät jänteet. Ja pari kertaa käyvät tosiaan tiheässä pusikossa tuolla vähän jousen kanssa, että näkee, että miten ne kestää sitten tämmöistä oikeaa metäistyskäyttöä. Ja oikeasta metäistyskäytöstä niin puheen ollen, niin tässähän pitää vielä mainita tosiaan tämä näin, että sitähän tuli eilettäin käytyä sitten, oliko tämä nyt Viilolampi vai mikähän lienee tuolla Uuraisilla. On muuten aivan mahtava paikka, todella hieno semmoinen pieni suoalueen pahanen tuolla Uuraisten puolella ja todella hyvä paikka, niin oikeastaan kaiken näköiselle kanalinnustukselle sun muulle ja aika paljon oli
oli hirve ja kaurin jälkeäkin siellä metikössä ja ihan sitten siellä Suolammen puolellakin. Sinne tosiaan meni ihan huvikseen passia kyttäilemään. Mie kuuen jälkeen olin siellä pelipaikoilla ja siinä sitten istuskelin rauhassa ja kuuntelin ja ihmettelin. Ja siellä taisi olla koira ajossakin, kun haukkui muutaman tunnin aika hyvästi siellä vähän kauempana. Ja sitten ihmettelin siinä vähän aikaa ja aurinko alkoi totta kai laskemaan. Ja sitten kun olin saanut sen verran niitä pöriseviä kavereita siihen niin, että piti lähteä sitten vähän ihmettelemään sinne lammen reunoille. Me voi laittaa vaikka missä kamerassa tuossa on. Tässä on hyvä kohta, me tähän laitan kuvaan. Niin tosiaan tuossa on tuommoinen suolampi ja me siinä noin 20-30 metriä siitä lammen reunasta oli istuskelemassa ja kyttäämässä. Ja suunnitelmana oli, että kun siellä toisella puolella oli semmoista polvenkorkusta tundrakuusta, semmoista tosi pientä kitukasvusta ja harvoa levittynyttä, niin meidän mietit, jos ne jostain tykkäpi tulla, niin ne varmaan sieltä tulleet. Ja takana oli tosiaan semmoinen tosi tihiä mehtä. Ja se ei ole täysin suoaluetta se ympäristö, että se on ihan niin kuin, onkohan se vanhaa hakkuualuetta, kun siellä niin paljon oli niitä ojia kaivettu sinne sitten ja kuivatusojia sun muita, mutta se on yllättävän kuiva siitä ympäriltä ja se on muutama hyvä järvikin siinä lähellä, että aika otollinen alue oli. Ja mä suunnittelin, että kun sinne menneepi sitten, niin ne tulleepi sieltä toiselta puolelta ja sitten kun siinä on toinen lampi siellä vähän sivuumassa, niin mä ajattelin, että se sen verran ehkä virtaapi se vesi ja tekee lämpöeroa siihen, että se miu haju ei siitä lamme ylitä niin hyvin mene, että se sitten se vesi ja sen lämpöero siihen ulkoilmaan nähden, niin liikuttelisi sitä sitten sinne toiselle puolelle lampea sitä hajua, että se ei niin hyvin ylittyisi siitä. Ja tämä suunnitelmahan onnistui aika hyvästikin, että olisikohan ollut siinä 90 jälkeen, niin kun alkoi oikeasti olemaan jo sopivat peliajat, niin sinnehän kaksi supeaa sitten löntysteli. Mä sitten kahtoin, että nythän on hyvännäköinen paikka. Ja ne oli kumminkin niin kaukana siellä vielä siellä kuusikonrajanolla, että ei ne kyllä vielä ole tähän tulossa. Ja mä sitten jäin vähäksi aikaa vielä siihen istumaan. Ja sittenhän mä huomasin siinä, että voi vitsi, että alkaa sumua tulemaan sitten sieltä suon puolelta, sieltä lammesta. Ja sieltähän tuli sitten niin pirusti sitä sumua, että meikäläinen ei siinä päässyt ei näkemään ei yhtään mitään sitä istuvaltaa, niin piti nousta ylös, kävellä se pari 30 metriä niin lähellä sitä lammereunaa sitä suota pitkin kuin pääs, ja semmoisen pienen mättään, semmoisen ruohomättään päälle, niin nousin seisomaan ja rangetin siinä sitten, että olisikohan 48-49 metriä ollut aika lailla niihin suppiin, ja mä sitten mietin siinä, että no tässähän se olisi ollut hyvä pammauttaa nämä hengiltä, tai toinen ainakin. Mutta niin se sumu vähän sitten tuli siihen, että ei uskoltana enää semmoiselta matkalta ampua. Että ideana olisi ollut, että jos ne olisi tullut vähän lähemmäs siihen lammen reunaan, niin se olisi ollut semmoinen näppärä 3-40 metriä maksimissaan sieltä istumapaikaltakin, mihin olisi päässyt sitten täräyttämään. Mutta nyt kävi tälleen, että luontoäiti sanoi, että nyt ei lähetä saaliin kanssa kotiin. Ja se vähän totta kai harmitti. Mutta näitähän käy. Kokemuksena erittäin hieno, vaikka vähän hirvikärpäsiä hyttysiä olikin, että aivan mahtava paikka ja todella hieno alueena, että siinä meni 5 tuntia, että heilahti ihan vaan istuessa. No, se oli vähän semmonen reissu ja pitää käydä kahtelemassa sillä sitten uudelleenkin, että joskus sitä ensi kerralla sitten haaskan kanssa menisi, että jos sitä hajun kanssa tulisi vähän lähemmäs, että milloin tälläkin kertaa milloin oli sillä haaska, mutta se oli sen verran tuore, että se ei niin hirveänä haessuna, niin mä luulen, että ne ei vainua sitä ihan saanut sitten sieltä suon reunalta siihen lammen reunalle asti. Ja tietenkin se lampikin siinä sotkepi vähän sitä hajua sitten. Plus sitten, että kun oli ihan täysin tuuleton päivä, että ei lehet hievohtana mihinkään suuntaan koko päivänä, niin sekin sitten vähän sinällään hankaloitti sitä tilanteen rakennusta siinä iltapäivästä. Vaan mä oon nyt höpissyt tässä ihan tarpeeksi, niin nyt kun tätä on jo muutamalla viikolla päästänä lykkeämään, niin nyt tähän olisi totta kai aika arpoa. Trueglown versapiippi, ja tämähän oli ideana, tämä on tämmönen Silivoselta varastettu juttu, että pitää kertoa vähän tarinaa sun muuta, että mihin sitä tarvitsee, niin sitten sen sottapi voittaa. Ja siellä oli erittäin hienoja monia juttuja, että minkä takia sitä oikein pitäisi semmoinen itselleen saada tästä arvonnasta. Ja mähän poliihin sieltä yhden ja sitten mä totesin, että ei kyllä nyt täällä on kyllä niin monta hyvää, että pitäähän sitä toinenkin laittaa. Eli näitä on ei yksi,
vaan kaksi pakettia nyt tässä sitten arvottavana. Minä käyn hakemassa sen toisen sitten, kunhan tuossa kerkiän tuolta liikkeen puolelta, mutta niin arvottaan kaksi kappaletta nyt näin, että niin hienosti on kanava kasvanut jo ollut kyllä tätä kommunikaatiota ja mielenkiintoa, että kyllä pitää kahtoja nyt teitä vähän palkita enemmän tästä. Kiitos. Ja totta kai me luetaan nämä kommentit näiltä voittajilta. Hetki, pieni mie tästä vähän vaklailen niitä. Elikkä ensimmäinen kommentti tulee tämmöiseltä henkilöltä kuin reppukoira. Ja tämä on kyllä malliesimerkki siitä, että minkälainen sen pitäisi olla, sen kommentin, mikä iskostusi hyvin sieltä sitten silmään. Ja se on tämmöinen, että olisin erittäin ilahtunut, jos tämä kisa osuisi maaliin. Itse en vaistoampujana tuollaista tarvitse, mutta kaverilleni on virveli, johon tuollainen menisi vesivaakojen seuraksi oikein nätisti. Otamme silloin tällöin leikkimielisiä ammuntakilpailuja, ja kun tämä taljamies alkaa olla ahdingossa, niin alkaa se säätäminen. Ihme jousi, kun se tekee muuraristakin insinöörin. Aivan mahtavaa kyllä runoilua tämä. Todella hienoa kommentointia. Viimeksi oli juurikin tuo takatähtäimen reijän koko ongelmana. En nyt muista, oliko se liian tiukka vai löysä, vai oliko reijä ympärillä liian vähän materiaalia. Sopiva se ei ainakaan ollut. Rehellisyyden nimissä mainittakoon, että vielä en ole kilpailuja voittanut, onhan nuo pirun tarkkoja pelejä osaavissa käsissä. Kohta kuitenkin koittaa voiton päivä, ja sitä ennen kaverin jousi pitää saada kuntoon, ettei tappiota selitellä reijän koolla. Näinhän se on. Elikkä tässä on voittaja numero 1, aivan ylivoimaisesti. Todella hieno tarina. Ja tästä lähtee sitten versopiippi sinne päin. Laitahan tuonne kommenttiosioon vähän, että mihinkä sähköpostiin pitääpi ottaa yhteyttä sitten, että saadaan osoitettiin yksityisyydessä vaihettua. Ja seuraava oli sitten hyvin tiukka kolmen kommentin kompa täällä, mistä sitten kumminkin valihin tämmöisen henkilön kuin Toni Paasikas. Ja siulla oli kanssa erittäin hieno tämä kommentti tässä, eli kommenttihan menee, että kyllähän tuo tulisi tarpeeseen, kun ei ole yksi eikä kaksi kertaa käynyt niin, että lumeton tai lähes lumeton maa, hämärä suopuu vauhdilla ja peurat saapuu vasta hämärän tultua. Olisi erittäin mielenkiintoista nähdä, auttaisiko tuollainen takatähtää oikeasti. Ne muutamat ehkä ratkaisevat minuutit hämärässä ja saisi laittaa nuolen matkaan kohti peuran lappaa. Elikkä tässä on kommentit, jotka on voittavat. Elikkä tosiaan niin reppukoira, kunhan se oli, ja Toni Paasikas, niin laittakaahan sinne kommentteihin vaikka sitten siihen oman kommentin kohdalle johonkin niin vastauksena tai ihan miten vaan, niin vähän osoitetietoja, niin päästään laittamaan sitten teille versopiipit ja pääsette sitten laittelemaan ihan viestiä, että mitenkä se on sitten auttanut, että onko se niin kuin oikeasti hyvä kampee. Ja tosiaan vielä Sane JM, vieläkään ei ole kyllä tullut yhteydenottoa sähköpostiin vastausta, että mihin osoitteeseen laitetaan nämä Maximalin String Level Measuring Tool Combo -paketit liikkeelle. Pistähän jossain vaiheessa vastausta, niin saadaan nää postiin. No eihän se sillä pysy. Nonni. Tosiaan. Kiitoksia tästä mahtavasta ajasta, mikä on nyt ollut varsinkin tämän dokumentin osalta. Se on ollut erittäin hienoa nähdä, että sitä on katsottu hyvinkin paljon, ja se on ollut tosiaankin kanavan ykkösvideona nyt jo pitemmän aikaa suoritukseltaan aikaansa nähden, ja tästä saadaan vähän tämmöistä uutta niin sanottua benchmarkia, että minkälaiseen laatuun ja sitten tarinankerronta ja käsikirjoitukseen meidän pitäisi vähän niin kuin näissä tähätä. Toivottavissa olisi, että tässä nyt jossain vaiheessa pääsisi jonkun porukan kanssa nyt vähän pitää suunnitella, niin tekemään tämmöisen jousimetästysvideo hieman samantyyppisen, eli tämmöisen vähän elokuvatyylisemmän jostain metsästysreissusta, mutta ne on isoja projekteja, niihin menee aikaa, mutta niin kuin jo aikaisemmin mainin, niin jos on mielenkiintoa tämmöisiin niin kuin oikeasti viimeisen päälle korkean luokan videoihin näistä reissuista ja tämmöisiin dokumentteihin, esimerkiksi näistä muista vanhoista legendoista, niin pistäkää tuohon kommenttia vaan, että mitä ootta mieltä. Ja tosiaan pahoitteluni jälleen kerran, tämä ei ole enää poikkeus, tämä on
sääntö, että kaikki videot on välillä vähän myöhässä, mutta näitä aina välillä käy, ja nyt kun tää kausikin on vihoja viimein auennut ja niin on päässyt vähän hoitamaan noita vanhoja pois alta, niin pääsee etenemään. Mutta kiitoksia, kun katsoitte jakson loppuun asti, ja tosiaan laittakaa mielipidettä ja tämmöstä näin, ja nyt oikeastaan ajatuksen juoksu katosi vähän niin kuin ne supikoirat sinne iltahämärään, niin jaksohan alkaa olla perinteiseen tappaan loppusuoralla, ja myöhän nähdään seuraavalla videolla, eli se on morjesta.